haluaa olla niin lähellä jotain ihmistä, että ees riitä, että ihat kaskettaa. Että... No miksi sä luulet, että mä haluan sinne Keravalle? Ai saatana, tää oli ansaa. Joo mä menen mihin menen ja mä teen mitä teen just niin kuin haluan. Mä vaan pelkään. Olla ulkona avuna, siellä huudella pitkin katuu. Nyt vaan menet ja otat jalkoista. Koska sä kiinnostat mua enemmän kuin mikään muu täällä. Sä näytät, että sä rakastat yhdessä mitään muuta. Mulla kolmas on sun kodon. Mennään. Do you wanna mango with me? Aina kun mä oon jonkunkaan, niin musta ei tunnu miltään. Olisiko parempi, että ei syrjitä? Mä en vaan niinku tajua, että mikä tässä mättää. Emma! Oh, pilaan kaiken aina. Mä sun pakko olla joku vika. Ei, mä oon ihan major vika. Sä oot jumalatar. Tiedätkö, mitä ihmiset etsit yli koko elämänsä? Jotta vaan tuota feikkaamista, mut sä tiedät.